aina nyt kertoo vaan. No eihän siinä, sehän on luonnollinen asia ikämiehellä, kun se alkaa jyskyttää tuo Tiedetään, mitä me joululahjaksi miten te reagoitte, niin kuin mä ymmärrän, jos otetaan nyt ihan tähän keskusteluun, mistä puhutaan, niin kakka on kakka ja pissa on pissaa. Niin. Sitten se pissa oli siellä pullossa ja se pullo oli tiukasti kiinni. Kyllä. Sitten kun mä kannoin sitä pulloa sieltä roskikseen, niin molemmat on tälleen hyi. Ihan kun se jotenkin... kun oletus on kumminkin se, että sä oot vähän jollain osunut sitä tai sinne on vähän roiskunut jonnekin. Eihän tosta suorituksesta pieneen vissypulloon, niin se reikähän on tolleen niin jos sä mietit virtsan kaarta ja se tosta lähtee, niin kuule, mä tiedän meidän ikäisten kaaret, kuule, että se on sama kuin sadettimen laittaa päälle, että se voi olla ihan missä vaan. Eli Openpanille vaan terveiset, kannattaa joku desinfiointiporukka sinne. Nyt siellä on kaikki sillä, että täällä kyllä haisee joku, että mikä onkohan täällä. Mutta joo, näitä välillä suorassa lähetyksessä joutuu, että ei ollut muita vaihtoehtoja. Pitää varmaan seuraavan tuohon meidän Raideriin laittaa, että sinne hommata joku kemiallinen... Niin, bajamaja siinä. Bajamaja. Niin. No, mutta selvittiin siitä.